Ja mitä tulee JJ ja mikä mahdolliseen paluuseen karttingradoille, en pidä sitä kovinkaan todennäköisenä vaihtoehtona. Sitä vastoin itse osaan imitoida varsin sujuvasti Word Coswortin ääntä Pepsi Max-tölkin avulla. Mistä tunnet sä ystävän? On oikea sulle hän. Anna tunturin selvittää, kuka vieresi kun on kaukana kaikki muu. Ja kun päättyvät pitkospuut, kuka rinnallas ruikuttaa. Takaisin mennä saa. Tein minä pajusta hilpeän huilun, mutta enää tämä siihen saanut. Ajattelin, ei ole onneni haltia, soittajan lahjoja mulle jäänyt. Soi, lahjojan jaanu, mä kaikille huilua näytin. Melkein taivaan jätin taakseen, miksi lähdin, Herra kai sen tietää. Sinne kaipaan, missä tuulet soi. Missä sammalleeseen päänsä painaa voi, vanha tie meille vie Töllinnään. Sinne jään on tien haaraa, vaan ei vaaraa meille vie vanha tie. She's a lady, whoa, she's a lady. I'm talking about she's a lady, whoa, she's a lady. Talking about she's a lady, whoa, she's a lady. I'm talking about she's a lady. Tom Jones ja She's a Lady, yksi hänen uransa suurimmista hiteistä.